Ulkopuoliset kehuu sitä naurun remakkaa ja puheensorinaa, joka kuuluu opettajahuoneessa, että täällä on kiva olla kimpassa. Tänne tulee joka aamu erittäin hyvillä mielin ja mielellään vietetään myös vapaa-ajalla yhteisiä hupiaikoja sitten. Lasten innokkuus, se on tarttuvaa, kun harjoitellaan uutta kirjainta ja he puhkeaa aplodeihin, kun opettaja teki niin kauniin kirjaimen, niin se on ihanaa. No mä en varmaan kyllästy ikinä siihen, että me saadaan olla täällä ihmisinä ihmisille. Tähän kuuluu kaikki elämän värit ja varjot. Mulla on kovin luova ja heittäytyväinen porukka ja he on aina valmiit kaikkiin seikkailuihin. Hauskin oli ehkä se, että käytiin joulumarkkinoilla ja todettiin, että 5 euron retkikassa jokaiselle olikin aika pieni. Sittenhän meillä alkoi hyvät bisnesneuvottelut siellä torilla ja lapset sai neuvoteltua itselleen monenlaisia joululeivonnaisia pienemmällä hinnalla. He oli taitavia matematiikassa ja sosiaalisissa suhteissa. Että se. On museoita ihan lähellä ja on luontoa, on kansallispuisto ihan niin lähellä, että pystyy koulupäivän aikana tekemään helpostikin. Meillä on kaikista paitsi suomen kielestä, niin muista oppiaineista osa on ranskaksi ja luokkakieli on niin kuin pääasiassa ranskaa. Vaikka ympässä niin käydään jotain aihetta ehkä 1 kerran ranskaksi ja toisen kerran enemmän suomeksi. Bonjour et bienvenue à l'école de Vähäheikkilä.